Oikein hyvää päivää ja tervetuloa Pohjois-Suomen joulumessulle. Minun nimeni on Niko ja mä tulen puhumaan WordPressistä pääasiassa. Ja mä oon tosiaan tämmöisen kuin VP Woofin perustaja, joka on Suomen suurin Facebook-ryhmä, joka liittyy WordPress- ja WooCommerce aiheisiin. Mä oon tässä laittanutkin vähän kertonut, että mitä meissä niin etuja, että kannattaa tulla, jos olet aloittelemassa niin WordPressin kanssa, niin voidaan kyllä auttaa. Eli meitä autetaan aloittelijoita ja konkareita, 4400 jäsentä tällä hetkellä ryhmässä ja kasvataan hirveätä vauhtia ja siellä tulet löytää uutisia tai bugihommiin ratkaisuja, että ihan niin tyhmiä kysymyksiä ei olekaan. Että tervetuloa. Mutta eiköhän aloiteta just sen WordPress-jutuilla, eli WordPress, mitä se on, mitä sillä tehdään. Ja päästäänkin tästä suoraan sitten skippaamaan tämä. WordPress on avoimen lähdekoodin julkaisujärjestelmä, ja mikä tarkoittaa sitä, että kuka tahansa voi muokata lisäosia, teemoja, tehdä sillä niin kotisuja alkaa niin käytännössä webdesigneriksi. Itsekin olen, mitäs tässä olla 10 vuotta ja tehnyt webdesignerina hommia, ja WordPress on semmoinen niin kuin, kaikista parhain järjestelmä, mitä niin omasta mielestäni niin löytyy. Ja se on tosiaan maailman suosituin julkaistu järjestelmä, eli 31% kaikista verkkosivustoista on tehty WordPressillä. Ja se on oikeastaan niin vuosi vuodelta kasvanut, että ei ole vielä löytynyt semmoista, että mikä oikeasti mukautuu niin hyvin kaikkiin tarpeisiin, mitä ihmisillä yleensäkin on, että on blogitarpeita, on mainostustarpeita sinne, että saa alkaa tienaamaan rahaa sitä kautta, on yrityssivuja, itsekin olen tehnyt lukemattoman määrän yrityssivustoja ja verkkokauppoja, että se kyllä käy niin moneen. Ja seuraavaksi että se soveltuu todella moneen. Ja hyvä pointti muuten yhdistyksen sivujakin pystyy sillä tekemään, hallinnoimaan jäsenrekisteriä ja hoitamaan käytännössä kaiken laskutuksenkin WordPressin kautta, että ei tarvitse välttämättä hommata erillisiä sitten palveluita ollenkaan. WordPress-yhteisö itsessään on todella laaja, eli WordPressissä on lisäosia ja teemoja, joilla on käytännössä omat kehittäjät, ja näistä porukkaa sitten yleensä niin kontribuuttaa omaa aikansa ja kehittää WordPressia itsessään, eli tässä ei ole vain niin yksi semmoinen tietty paikka kehittyvässä julkaisujärjestelmää, että se on tuhansia ihmisiä, jotka sitten tekee käytännössä talkootöin kehittää meille parempaa järjestelmää. Lisäosilla voidaan tuoda WordPressiin sitten lisäominaisuuksia, että varauskalenteria, tapahtumakalenteria, ajanvaraussysteemiä. Itse asiassa saa just lumisadetta jouluksi, saa semmoisia pieniä lumihiutaleita sieltä tippumaan, mikä on ihan hauska, mutta monin tarpeeseen löytyy. Ja jos ei löydy, jos on semmoinen tapahtuma, että ei niin yleensäkään löydy, niin voi koodarin palkata sitten tekemään ominaisuuksia ihan tarpeen mukaan, että se on tosi hyvä. Teemoilla saadaan tosiaan ulkoasua, fontteja saadaan tuotua sitten sivuille ja vähän semmoista erilaista fiilistä, että voi olla, että toisessa on sitä slideria, missä on vaihtuvaa kuvaa ja se näyttää toisessa niin teemassa ihan täysin eriltä, että vaihtoehtoja on monia. Mennään seuraavaan. Eli kaikki lähtee WordPressissa asentamisesta. Mä oon tässä koonnut pari, että mikä me ollaan yhteisön puolelta sitten suositellaan, että ollaan todettu nämä hyväksi. Meillä on 2 vai 3 vuotta jo ollut pystyssä niin äänestyksetkin, että mitkä on oikeasti hyviä hostingia. Ja tässä on top 3, mitä me oikeastaan suositellaan. Ja tässä mä voisin näitä slideja näyttää oikeasti vaikka kuinka paljon eteenpäin, mutta sä et oikeasti näkisi, että minkälainen se WordPress sitten sisällä. Eli mehän voidaan kuitenkin pompata. Mä tykkään ennemmin näyttää konkretiaa. Käydään oikeastaan läpi nämä soneri, eli täältä pääsee WordPressin asentamiseen, täältä WordPress PP Cloud-paketti. Ja täältä voit ottaa ihan paketin, mikä sulle sopisi tilaa. Siinä se asennusprosessi on yleensä näissä aika samanlainen, että maksat ja syötät, mikä domaini haluat, ja sitten sähköpostiin pamahtaa tunnukset valmiiksi asennetulla WordPressillä. Ja täältä onnistuu hostaanin ja shellitin onnistuu täältä. Ja sitten kun sä pomppaat sinne sisään, niin yleensäkin WordPress näyttää tältä. Ja jos tämä näkyy sulla englanniksi, voit mennä täältä suoraan Settings, General, vaihtaa sivun suomeksi. Näin. Alkaa näyttämään vähän enemmän suomelta.
Ja tosiaan tässä on hallintapaneeli. Tältä vasemmalta laidasta löydät käytännössä kaikki isoimmat jutut, mitä alat tekemään. Jos alat blogittamaan tai kirjoitat vaikka jotain ajankohtaisia muun muassa yrityksestä, niin on artikkeleita, media, tänne voi laittaa kuvia, pdf-iä, videoita. Se onnistuu lisää uusi, niin ihan tästä klikkaa ja sä pystyt koneelta valittamaan kuvia, pdf-iä. Sivut on käytännössä kaikki sivut. Sullakin on nähnyt varmasti niin yhteystiedot, palvelut ja kaikki tämmöiset näin, niin nämä on itsessään sivuja. Kommentit, jos porukka, ihmiset yleensäkin kommentoi sulle jotakin, niin näkyy täältä. Ja oikeastaan voitaisiin katsoa, koska tässä niin asennusvaiheessa tulee jo asennettuna teema ja täällä lisäosia on myös pari. Tällä hetkellä täällä ei ole yhtään mitään, mutta yleensä niin asennetaan jostakin palvelusta, niin siellä on pari jotain lisäosaa. Esimerkiksi semmoinen, että vähennetään niin sisäänkirjautumisia tai tämmöistä, että mikään botit ei pääse rummuttelemaan sitä sisäänkirjautumista. Ne on ihan hyödyllisiä. Mutta käydään katsomaan tätä julkisivua. Tämä näyttää tämmöistä aika blankolta. Ja monesti niin ihmiset kysyvät, että no miten tästä sitten lähdetään yleensäkään eteenpäin. Se, miten lähdetään, on teemat. Eli mennään täältä ulkoasu, teemat. Ja otetaan lisää uusi. Täällä tulet näkemään ihan älyttömän määrän teemaa. Tässä näkyy 15 suosituinta, ja tässä näkyy niin asennetut teemat. Klikataan suositut. Se on 3953. Löytyy kyllä vaihtoehtoja sitten paljon. Itse tykkään ja suosittelen semmoista kuin Kadence. Se on tällä hetkellä oikeastaan kuumin juttu, ja sitä kehitetään todella aktiivisesti. Eli asennetaan tästä Kadence. Hetken odotetaan, että pyörii asennus läpi. Ja WordPressin nopeuskin yleensä sitten riippuu siitä palvelimesta. Mä suosittelin näitä palvelimia, että ne on tosi nopsia ja niillä on yleensäkin hyvä suomalainen asiakaspalvelu. Et jos itsekin olen sen alkujaan tehnyt, että hommannut kaikista maailman halvimman tuolta jenkkipuolelta ja se asiakaspalvelu onkin sitten jenkiksi, niin siinä saattaa tulla vähän niin kuin ongelmia. Sitten otetaan teema käyttöön. Ja aletaan tästä. Täällä on tämmöinen, Cadencessa on tämmöinen starter template-ominaisuus. Eli otetaan se käyttöön, niin me saadaan jo semmoista pohjaa, että ei tarvitse ihan niin lähteä alusta saakka. Jos ei ole kokemusta varsinkaan, niin se on erittäin tuskasta lähteä alusta saakka luomaan niin kotisivuja. Ja tältä valitaan Gutenberg. Tuo Gutenberg on tosiaan semmoinen page builder-kaltainen työkalu, joka on nykyään WordPressissä suoraan sisäänrakennettuna. Ja Elementor on sitten toinen, mutta Gutenberg on tällä hetkellä se, että mihin kannattaa mennä. Ja tässä tuleekin jo vaihtoehtoja, että tästä voit valita sitten, että minkälaisen pohjan sinä haluat. Näitäkin lisätään, Cadencen porukkaan nyt lisännyt tosi aktiivisesti. Jos me ottaisiin kauppaa, me voitaisiin tästä alkaa jo ottaa pohjaa. Mutta otetaan tämä Agency. Täällä on tosi mahtavaa, kun tässä pystyy valittamaan värimaailmaakin jo suoraan, että jos mä haluan tämmöisen, se vaikuttaa näihin tiettyihin elementteihin. Ja. Sitten voi vaikuttaa fontteihin suoraan. Tämä. Ja otetaan full site. Ja näitä tosiaan pystyt sitten vielä muokkaamaan myöhemmin, että et ole niin WordPressin kanssa koskaan, et ole silleen jumissa, että alat tekemään, että jotain ei voisi muuttaa myöhemmin. No niin. Sitten lähdetään katsoa sivuja. Tässä meillä niin alkaa sivut olemaan. Eli täällä on Let's Go. Blogia on. Kontaktia. Joo. Ja me voidaan mennä nytten nuo pois tuosta eestä. Mennään takaisin tänne hallintanäkymään. Ja katsotaan, se on luonut nyt meille sivuja. Me voidaan nämä tehdä sitten suomeksi. Laitetaan tälleen, että kikataan tuosta, että muokkaa. Täällä esitellään sitten lohkoeditori. Tämä on se Gutenberg-editori tosiaan, mitä tuossa jo poristiinkin. Ja tästä me halutaan tämä, että se on
Yhteystiedot. Sitten me halutaan tähän, että yhteystiedot. Oman yrityksen yhteystiedot. Oikeastaan tarvitaanko me tätä ollenkaan. Voin klikata tuohon ja sitten ottaa koko lohko pois. Eli täällä käytetään tosiaan Gutenbergissa lohkoja, että laitetaan silleen niin yksi osa päälle, yksi osa alle, yksi osa päälle, yksi osa alle. Ja sitten päälle voi laittaa tietoja. Eli täälläkin on kuvablokki, mikä on sitten niin alimmaisena, ja sen päälle ollaan laitettu otsikkoblokki, jossa on, tulee tämä hieno efekti, että on päällekkäin. Mennään alaspäin. Me olemme parhaita. Ei kyllä olla. Parhaita. Ja tämä on tosi kiva, että se pystyy klikkaamaan suoraan tänne tiettyihin elementteihin ja sitten muokkaamaan. Sanotaan, että jos me halutaan vaikka toinen vielä tämmöinen samanlainen, me voidaan ottaa täältä, että monista, ja meille tulee toinen samanlainen. Ja jos me halutaan siirtää näitä kyseisiä kohtia, me voidaan ottaa tästä kiinni. Jaha, se onkin muuttunut nyt. Eikä tuosta. Noin. Niin voidaan saada se toisen paikkaan. Ja täällä pystyy toistamaan ihan mihin kohtaan tahansa. Tämä Gutenbergiäkin tosiaan kehitetään koko ajan hirveän aktiivista tahtia. Eli aikaisemmin tässä oli just niin siirto onnistui suoraan panemalla tästä, mutta nykyään se onnistuu tästä rahan lohkokohdasta, mikä on paljon loogisempi kyllä tapahtuma. Ja jos me haluttaisiin tänne kuva vaihtaa vaikka taakse, voidaan täältä klikata. Sitten otetaan kuva auki, korvaa, avaa mediakierrosto. Mediakierrosto meillä on tällä hetkellä pari tällaista kuvaa täällä. Ja voidaan vaihtaa se kuva tälle. Että näin helppoa on käytännössä Gutenbergillä sivustojen luoti. Me tässä voidaan poistella kaikkia, mitä ei tarvita. Ja tässä alkaisi tulemaan sitten valmis sivu. Ja sen jälkeen, kun tämä muokkaukset on tehty, tämähän meni tänne, ja sitä tuonotaan pois, laitetaan tätä päivitä. Sen jälkeen voidaan mennä katsomaan kyseinen sivu. Meillä on nyt yhteystiedot. Ja jos me oltaisiin laitettu asiakkaiden logoja tänne näin, niin sehän alkaisi näyttää jo tosi hienolta. Nyt se ei ole käytännössä osaa tuon sivustojen muokkauskohdat, sellaiset yleiset, että mitä pystyy tekemään. Voitaisiin vielä oikeastaan käydä läpi tuonne takaisinpäin, että näet vähän, että miten sinne elementtejä sitten lisätään. Takaisin muokkaa. Sanotaan, että me halutaan tähän laittaa muutakin, niin täältä plussasta pystytään katsomaan sitten, että mitä blokkeja kaikkia täällä on. Mennään Okei. Okei, jostain syystä tuossa kohtaa ei tullut näkyviin. Mutta täältä löytyy just kuva, jos haluaa kuvan lisätä, niin pystyy täältä sen ottamaan. Ja otetaan muutakin siellä kaikkia. Ja täältä löytyy tosiaan listaa, taulukkoa, nostoa, galleriaa, painikkeita, ihan kaikkia, mitä pystyt kuvittelemaan. YouTube, nämä upotukset on myös tosi hyviä, että ne menee suoraan sitten upotettuna. Yleensä kantaa vaan osoitteen johonkin YouTube-videon, niin ne sitten toimii täällä. Eli klikataan tuosta vaikka YouTube, annetaan sille joku YouTube-osoite, katsotaan joku. Me ollaan lastenlauluja kuunneltu Muksun kanssa, niin niitä varmaan tulee täällä näkyviin. Eli joo, saman tien. Voin ottaa, oikeastaan yleensä kannattaa ottaa täältä tuo URL-osoite. Näin, ja sitten laitetaan tähän. Ja nyt olisi Suomen lastenlauluja ihan haata täällä päin. Että Ja sitten kun päivitetään sivu, niin voidaan mennä se katsomaan. Ja tänne pitäisi ilmestyä nyt Suomen lastenlauluja. On muuten hyvä ja tehokas video. Tyttö tykkää. Ja seuraavaksi me mennä katsomaan, että mitä jos me halutaan lisätä ominaisuuksia. Eli katsotaan tässä vaiheessa vähän isompi homma. Eli lisätään verkkokauppa tänne. Ja verkkokauppa suosituin tällä hetkellä WordPress-maailmassa on WooCommerce.
Kirjoitetaan tänne WooCommerce. Sitten aletaan asennus. WooCommerce on siitä hyvin, että ne on saanut nyt tämä aloitussysteemikin sille logiseksi, että tuotteiden lisääminen ja yleensäkin veroasetukset alkaa olemaan tosi hyvin niin kuosissa silleen käyttäjäystävällisesti. Että aikaisemmin piti vähän katsella dokumentaatiota enemmänkin, että sai esimerkiksi just sanoa verot, että miten ne mihin laitetaan. Ja nykyään ne onnistuu sitten WooCommercessa paljon paremmin. Pystyt myymään WooCommercella digitaalisia tuotteita, fyysisiä tuotteita, ajanvarauksia. Ja tämä on yleensäkin se, että tätä kautta sitten toimii kaikki suomalaiset maksutavat. Sitten on palveluita, että mistä saat automaattisesti kaikki niin postin palvelut tai niin matkahuolto ja nämä, niin ne onnistuu lisätä tähän WooCommerceen niin kylkiäisinä. Ja niin, sitten otetaan WooCommerce käyttöön ja aletaan käymään läpi asennusprosessia, joka pitäisi pamahtaa suoraan tuohon nokan eteen. No niin. Eli nyt aletaan antamaan niin osoitetietoja tämmöisiä, että mikä on tosi tärkeää esimerkiksi alvijuttuihin. Annetaan nyt tämmöinen hypoteettinen Seppotie 5. Annetaan Suomi. Suomi. Noin. Tätä Keminmaa vaikka tuossa. Siinä on minun yrityksen. Jos haluat lähettää joululahjaa, niin aletaan tulla vai. Sitten ei tuota paineta. No. Sitten otetaan, mitä halutaan oikeastaan myydä. Tämä ei ole pakollinen, mutta tämä vähän helpottaa sitten ominaisuuksien luonnissa. Laitetaan educational learning tällä hetkellä. Ja me otetaan tuo ja lataukset. Tässä pystyy laittamaan suoraan niin WooCommercen maksullisiakin lisäosia. Mä en näitä välttämättä alkaa suoraan tästä laittaa, että mieluummin sitten lisäosien kautta. Kannattaa sitten tulla VP Woofin porukkaan kysymään niin ehdotuksia lisäosista, että on monenlaisia, mitkä on niin valmiiksi käännettyjä ja me tiedetään niistä todennäköisesti tosi hyvin. Sitten mennään näin. 10. No. Tuo pois. Täällä se olisikin just se Karensa meille suositellutkin. Ja jetpackia ei tarvita. Tässä käydään läpi tätä asiaa. Ja tällä justiinsa lähdetään sitten ohjeistuksen kerran niin tekemään ensimmäisiä tuotteita. On tosi hyvä. Eli lähdetään Add My Products. Ja pystyt tuomaan toisesta järjestelmästä, esimerkiksi jos sulla olisi Magentossa tai tämmöistä näin, tai Vilkkaassa tai tämmöistä, niin yleensä niistä saa semmoinen CSV-tiedoston, kaikki tuotetietoinen, ja pystyt tuomaan suoraan tänne. Jos on tosi iso verkkokauppa, sanotaan niin paria tuhatta plus, niin sitten kannattaa käyttää vähän toisia työkaluja, mutta niistä löytyy taas niin vaan meiltä, että aika paljon keskustellaan tästä. Mennäänpä tuoten nimi. Mahtava tuote. Sitten voidaan antaa sille vähän kuvaavaa tekstiä. Tämä on yleensä se kohta, mitä näet monissa verkkokaupoissa, niin pitkä kuva. Tämä on se kohta. Ja laitetaan tässä perustelta, antaa sille hintaa, 20. Täällä oikealla pystyy valittamaan sitten osaston. Ja myydään vaikka himmeleitä. Laitetaan vielä pieni himmeli. Eli laitetaan tuon himmeleiden kategoriaan tai osastoon, niin pieni himmeli. Sitten me tarvitaan himmelikuva. Tämä on tällä hetkellä vaikka täältä tämmöinen. Se näyttää vähän himmeliltä, ei kyllä yhtään ole oikeasti, mutta kuvitellaan, että se on himmeli. Sitten annetaan tähän lyhyt tuotekuva. Tämä on yleensä se, että on niin osuva. Musta tämä himmeli. Se on ihan älyttömän hyvä.
Eikö hei, hetkinen, anteeksi vaan, mä oon laittanut tuotekuvasta, koska tuotekuvahan tulee tästä. Ja nyt meille tulee ensimmäinen tuote. Tästä päästään katsomaan tuotetta. Eli meillä on mahtava tuote. Se kuuluu osastoihin himmelit, jossa on pieniä himmeleitä. Ja sitten se on mahtava tuote. Tätä kun me laitetaan lisää ostoskoriin, meillä ei tällä hetkellä ole maksutapoja ollenkaan, niin me ei niitä pystytä maksamaan, mutta sekin sitten onnistuu lisätä. Täällä on automaattisesti niin luotu näitä ostoskoria, kassaa ja tämmöistä, että nämä pitää vielä vaan aktivoida sitten kyseiset niin palvelut käyttöön, että saadaan sitten suomalaiset pankkimaksut ja tämmöiset. Okei, meillä on luotuna tuo tuote. Sitten mennään tuonne etusivulle takaisin. Sitten täällä suositellaankin jo. Stripea on yksi, mikä voi, jos sä noutona maksat, niin asiakas tulee maksaa paikan päällä, voit ottaa tämän päälle. Ja jos maksetaan tilisiirrolla, voit ottaa tämän päälle, mutta näitä ei oikein käytetä enää tänä päivänä. Ja jos me haluttaisiin vaikka checkoutti tai pampura, niin me lähdetään mieluummin sitten menemään täältä lisäosat, lisää uusi. Tänne kirjataan sitten pampura. Eli täältä löytyy pampuran lisäosia, millä yleensäkin saa maksutavat käyttöön. Tässä on Pampura Pay for WooCommerce. Tämä on suosituin kaikista. Näissä on muuten hyvä tosiaan katsoa sitten lisäosissa, kun yleensäkään laitat jotakin ja haluat ominaisuuksia, niin kannattaa katsoa nämä arvostelut. Ja sitten, että kuinka paljon aktiivisia asennuksia. Sen jälkeen, että viimeksi päivitetty. Että jos on tosi vanha, sanotaan vaikka 6 vuotta vanha, niin todennäköisyys siinä, että se ei toimi kunnolla ja siinä tulee virheitä sitten, joten saattaa kauppakauta tai tämmöistä näitä. Kannattaa vähän katsella sitten, että onko se ihan ok. Ja jos tulee ihmettelee jotain ongelmatilannetta tai tämmöistä, niin kannattaa suoraan googlettaa kyseisen lisäosan tämä nimi, niin pääset tänne ja pääset täältä näkemään tukifoorumi. Ja täällä sitten näkyy, että mitä ongelmia on ollut ja miten niitä korjattu. Asiakaspalvelun näiden lisäosien sitten vastaa yleensä täällä ja auttaa ihmisiä. Ja kannattaa tulla tuonne meidän VP-ryhmän kanssa porisemaan ja kertomaan ongelmista, että mieluusti autetaan menemään. Tästä laittaa nyt. Me ei saa tätä laittaa loppuun, koska me pitäisi ottaa yhtäältä Pampuraan niin maksusopimus heidän kanssaan, jolloin sitten saadaan tuo tunnukset, millä saadaan tämä kyseinen juttu toimintaan. Näin. Ja sitten meillä olisikin vielä pari, että laitetaan veroja ja aletaan muutenkin tekemään kauppaa hienommaksi, niin täältä pystyy menemään eteenpäin. Mä uskon, että mä en pistä tätä videota kokonaan vetämään muuten, että jos me laitetaan koko kauppa tekemään, mutta toivottavasti tässä olisi semmoista osviittaa sulle, että kuinka helppoa yleensäkin on WordPressillä lähteä eteenpäin luomaan yleensäkin kotisivuja tai verkkokauppaa. Mä pistän vielä tuonne alas, jos onnistuu näyttää, niin linkit noihin kyseisiin paikkoihin, että mitä mä suosittelinkin Cadencea ja näitä Hostania ja Soneria, että mistä saat suorilta WordPressin. Nämä on ihan mahtavia ja totta kai pieni mainostus. Tervetuloa VP Woofiin, että mieluusti autan, jos sulla tulee jotain kyssäreitä ja ehdottomasti, jos olet itse opiskelija, kannattaa googlettaa. Jos on jotakin ongelmaa, niin YouTubesta löytyy WordPressia ja WooCommerce niin paljon oppia kuin olen itsekin sitä kautta aloitellut ja käytän aika paljon vieläkin, että mitä edistyneempi hommi menee, niin sieltäkin löytyy oikeasti juttua. Mutta kiitoksia tästä, oikein hyvää joulun odotusta ja palataan myöhemmin. Moi!